Moi taas pitkästä aikaa. Mitä teille kuuluu? Mulle kuuluu tosi hyvää. Syksy on tullut ja kesästä on jo hetki aikaa, joten meillä hevosilla se tarkoittaa sitä, että laidunkausi on loppunut. Eli me ei siis syödä enää laidunruohoa, vaan me ollaan siirrytty syömään heinää heinäpaaleista. Ja nyt kun talvi tulee muutenkin, niin haluaisin kertoa teille, miten me talvella eletään ja miten mä ja mun heppakaverit suojaudutaan kylmältä. Mä siis asun ympäri vuoden, eli sekä kesällä että talvella, tällaisessa pihatossa. Se meinaa sitä, että meillä on tollainen sisätila, mistä me päästään vapaasti ulos. Ja sitten jos me halutaan sisälle vaikka nukkumaan, niin me päästään sinne milloin vaan. Ja meillä on tässä tämmöinen sisäpihatto, josta me nähdään, mitä tallissa tapahtuu, jos halutaan. Ja sitten meillä on myös ulkopihatto, eli meillä on tosi paljon tilaa, missä nukkua. Ja me kaikki mahdutaan tosi hyvin tänne. Ja meillä on sitten tällainen olkipatja tässä. Se on tosi pehmeä ja kiva ja lämmin. Ja me siis päästään tästä kulkemaan tonne tarhaan, eli ulos. Ja siellä meillä on sitten vettä ja tällaista mäkistä maastoa. Ja me päästään myös laitumen puolelle tästä kulkemaan. Meillä on tehty semmoinen kulkureitti tänne ja se on tosi kiva. Ja meillä on kesäisin paljon laiduntilaa. Talvisin mulle kasvaa siis tämmönen talvikarva, jottei mulle tule kylmä. Se on tommonen tosi pörrönen ja lämmin. Kesällä mun karva on sellainen silkkinen ja ohut, kuten näette tässä kuvassa. Mutta talvella sitten se paksuuntuu vähitellen syksyn edetessä ja sitten se tippuu pois keväällä tai kesän alussa. Mun karva siis suojaa mua aina sateelta ja tuulelta ja talvella sitten myös lumisateelta. Eipä mulla muuta tällä kertaa. Nähdään pian. Mä menen nyt pihattoon. Moikka!